Mulla tosiaan nyt on ollut mielessä toi tekniikkapuoli tässä ja talvi kun rupeaa lähestyä, niin mä ajattelin, että mä haalin niinku osia valmiiksi. Ja nyt mulla on paketti noudettavissa, käydään hakemaan paketti. Siellä on uusi ahdin ja katsotaan, että mikä ahdin tähän autoon tulee. Ei muuta kuin käydään noutaa. Eli joo, tehotavoite mulla on alustavasti 450-500 heppaa, eli siihen sitten sopiva turbo. Eli Holsetin HX35 tuli, se pitäisi riittää siihen 500 heppaa. Ja kurkataan nyt paketti, mä otin siitä teipit ympäriltä pois. Elikäs, katsotaas. Täällä on ihan ensimmäisenä V-Band liitoksella downpipen lähtö. Eli siitä pitää sitten rakentaa downpipe sen nykyisen tilalle. Katsotaas mitäs muuta meillä on vielä. Siinä on itse ahdin ja saadaanko me tää kuvan GoProlla, kun se ottaa vähän laajemmin. Ja nyt on kameraa tässä välissä vaihdettu ja siinä olisi sitten ahdin, joka toimittaa tämän auton virkaa sitten toivottavasti talven jälkeen, eli ensi kaudella. En malta kyllä ootella, että pääsee näitä sitten asentelee. Ja viritys on itsestään mulle niin kuin uusi alue. Mä en ole aikaisemmin minkä auto suhteen mitään viritystä tehnyt tekniikan suhteen. Koko ajan oppii uusia juttuja ja tietämystä kasvaa sitä mukaan. Mutta tämmöisellä mennään sitten eteenpäin. Nyt tosiaan suunta on tuonne PK-seudulle päin. Käyn hommaamassa öljykerusäiliö todennäköisesti ja sitten tuon ylivuotosäiliön eli jäähdytinnesteen paisuntasäiliön. Saa sen muovisen pömpelin tilalle sitten alumiinisen pienemmän säiliön tuonne konehuoneen puolelle, niin näyttää paljon paremmalta. Ja ei siinä oikeastaan, mä lähden ajelle sinne päin ja sen jälkeen sitten mä menen tuonne talolle. Katsotaan, jos sai sillan myytyy yhden Fairladyn talolta ja tulee 9:ltä asiakas koeajamaan sitä ja katsotaan, onko sillä fiilikset, että auto lähtisi mukaan. Kävin tuon ylivuotosäiliön hommaamassa. Se on tässä. Ja tää tulee sen nykyisen pömpelin tilalle, niin saadaan siltä osin vähän siistimmäksi. Samalla mä oon huomannut, että vaihdetta vaihtaessa kovemmissa vauheissa, isommilla kierroksilla, niin toi perä vähän kolahtaa, niin mä otin kaikki puslat, puretaanipuslat sinne peräpuolelle. Saa päivitetty sinne sitten kaikki. Ja kaikki tosiaan, mitkä nyt sinne peräpuolelle on vaihdettavissa, niin otin mukaan. Ei tässä nyt oikeastaan muuta. Katsotaan, jos sen huohotussäiliö saisi vielä. Mä käyn tuossa toisessa liikkeessä kattoo vähän, että minkälaista settiä siellä olisi tarjolla. Ajelen tonne Vantaalle päin. Joo, eli nyt on toi huohotus, kun toi öljykeruusäiliö hommattu. Ja ulos hengittävä litranen pömpeli tyhjennysventtiilillä. Eli tosiaan tulee sitten teräspunosletkut AN-liittimillä. Tässä nyt adapterit itse tää säiliöön. Ja katsotaan, että miten tää sovitetaan tonne ja mihin kohtaa sitten jossain vaiheessa. Mut on nyt hommattu tääkin sitten. Eli tosiaan toi jäähdyttimen ylivuotosäiliö, minkä mä kävin hommaamassa, se on nyt toho pultattu kiinni. Eli se on täällä. Täältä tulee tosiaan letku tonne alle ja täältä sitten näkee, miten täynnä se on. Tosta sitten ottaa ilmaa. Tossa on toi vanha, eli saa ton muovisen pömpeli tosta pois ja mun mielestä se näyttää paljon paremmalta näin. Ja jossain vaiheessa tähän alumiininen syylari, niin sopii sitten tosi hyvin yhteen. Ja tosiaan huohotussäiliölle sitten etsii jossain vaiheessa paikka, mutta sitä mä en nyt tee. Se tehdään sitten jossain vaiheessa, kun venakopet ottaa irti, porataan reijät, tehdään kierteet, että saadaan AN-liittimet sinne kiinni, tai sitten mä hommaan suoraan tähän J-Zetaan käyvät adapterit väliin, mutta se on nyt siihen päivitetty. Katsotaan, oliko tuolla Tamajama kautta nyt tullut tosiaan ne puuttuvat käsijarrupinjat, mitkä mä tilasin, ja sitten raidetaanko pää. Laiskan miehen maksoseitsi. Jotkut raidepäät tulee eri paikasta. Tilasin sisemmät sekä ulommat. Tässä on nyt yksi käsijarrukenkä. Ja tässä on sitten toinen puuttuva. Eli molemmille puolille tuli aluksi vain yksi ja nyt on tilattu ne puuttuvat sitten. Ne on siinä orkkisosat. Ja täällä on nyt orkkissisemmät raidetangopäät siinä sitten. Semmoset. Ulkopäät tosiaan kun saapuu, niin sit voi vaihtaa noin
kaikki samalla. Nyt parin asiakkaan koeajot oli ja katsotaan sitten mihin kaupat tänään päättyy niiden osalta. Kello on nyt vajaa 2 ja mä oon nyt puunannut tuota chaseria. Tänään tosiaan lauantai, niin tänään menen tällä sitten Porvoon miittiin ja katsotaan sitten paikan päälle, että minkälaista kalustoa siellä on. Nyt mä tosiaan otan kamat tosta ja lähden kotiin päin. Mä lähden tällä Rumionilla. Chaseri saa jäädä tänne niin työn yli. Mä tuun aamulla tänne ja otan täältä sitten chaserin ja lähden täältä tonne porttipuistoon suunnille. Siellä on JDM Uusimaa porukka, niin me kokoonnutaan siellä ja sitten lähdetään yhdessä koko porukalla. Mutta ihmetellään sitä sitten, kun on nukuttu. Nyt ollaan saatu porukka tosiaan kasaan tänne porttipuistolle ja tässä meillä aika hyvin kalustoa ja tällä letkalla lähdetään ihan justiinsa liikkumaan tästä tuonne Porvoon suunnille. Kaiken näköistä laidasta laitaa. Muuta kuin porukka kasaa ja letka liikkeelle. Tulee tuperrapinat ja mä soitan sun äitille, että antaa pippu piiskaa.